nyt hetki aikaa katsoa, niin katsotaan sitä sun esittelyhommaa. Mitäs tää on? Kato, mä oon siis draamanäyttelijä, mutta nyt olisi musta tärkeä tosiaan korostaa sitä, että mä oon myös hauska. Niin siis noilla kulmakarvoilla vai? Kato. Toisaalta sä voisit myös ehkä miettiä jotenkin, että tekstin kautta... Aha. Mikä tää niinku on tää hahmo? Se on niinku spede ja... En mä mieti, mitä mä vaan teen. Niinku komediassahan monesti niinku hauskinta on se, että mikä on niinku... Kävelis hauskasti. Joo. Miten mä kuvailisin Terhi Suorlahtea? Siis tosi ammattitaitoinen ja kiva, tosi analyyttinen ja syvällinen ja tosi hauska. Ja hauska. Siis niin, siis hauska. Terhi on ihan tosi hauska. Mitä Terhi on? No hauska tietysti. Niinpä. Joo. Joo. Niin. Siis kun musta tuntuu, että Terhi ottaa vähän jotenkin liian niinku, miettii liian monimutkaisesti se, että niinku, minkälaista niinku, kuvaa hänessä niinku, annetaan. Pitäisikö mulla olla sitten kuva tämmönen, että Terhi Suorlahti, hauska ihminen. Itteensä ei pidä ottaa liian vakavasti. Tai Terhi Suorlahti, komedian ero. Tämmönen vähän niinku veikeä. Se on aika paljon luvattu, jos niinku sanoo, että... Terhi Suorlahti, naurutakuu. Niin, mä ainakin itse olen oppinut nyt tässä viime vuosina ihan todella paljon rennommin ottamaan, että mitä musta niinku kerrotaan. Mulla on niinku ihan sama. Phantom of the Opera. Tämä tietysti riippuu aika paljon myös siitä, että niinku mistä näkökulma ylipäätään. Oikea pilvihämä puolifiktiivinen. Pystyinkö mä niin allekirjoittamaan? Se vaikutti siltä, että mä nyt... Se metataso. Tai jos mä voin tulla edittiin vaikka... On rentoutunut sen suhteen. Tosi paljon. Tosi paljon. Pitäisikö ottaa uusi? Tai Terhi Suorlahti. Sehän ei sillä lailla niin tuossa spiikissä näy toi niin. Silmäisku. Terhi Suorlahti, ihminen. Joo. Pilvi! Mm. Mitä se Terhi teet? Herran Jumala! Kauheeta, mikä se on? Mä yritän miettiä, niin mikä suomalaisia naurattaa, niin tämähän naurattaa. Mikä se on? Mun oma, tää on siis Jean-Pierre Cousella Suorlahti, naurava kulkuri. Eikö se ole joku tämmönen? Terhi, ootko ollut täällä koko yön? Pakko treenata vielä, kun mä en saa sitä kävelyä. Mä en saa sitä mitenkään sitä... Sen naurunkaan toimimaan. Siis... Hauska. Ihminen.